Joulu on taas ja kasetit on täynnä paskaa. Siinä oli teille pieni tämmönen musikaalinen intro tähän uuteen jaksoon Video Unboxerissa. Eli joulu lähestyy ja sen kunniaksi sitten aletaan sitten tietysti vähän unboxaileen paketteja. Mutta ennen kuin aletaan unboxaamaan, niin ajattelin, että teen tämän videon sillä lailla kaksiosaisesti, että ettei niistä tule niin helvetin pitkiä, kun viimeksi meni vähän ehkä lipsahti yliajalle, mutta mä tein kaksi videoa nyt tätä yhdeltä istumalta, niin saa sitten jakaa parikin kertaa. Joo! Eli, tässähän on paketti taas tuosta mun kasasta. Mä en yhtään tiedä, mitä täällä on taas, koska näissä on tosi kauan, kun mä stäkkäsin ne, en tiedä. Että katsotaan tää, ja sitten mulla on tuossa ehkä joulupukki tuonut pari uutta toistakin pakettia, lähdetään katsomaan, jees. Elikkä. Turun maa. Juustoa paljolta. No. Oi. No joo, näyttäisi olevan aika vahvasti Freddy Krueger -voittonen paketti tämä. Lähetään sitten täältä. Rakastaja. Canon Group -tuotanto. Mikä vittu tää on? En mä tiedä. Miksi tää on täällä laatikossa? En mä tiedä. No, kenties mä oon varmaan valinnut tän tähän laatikkoon Canon Group -logon takia, mutta nehän ei voi kyllä mennä missään pieleen, vai mitä ootte mieltä? En tiedä tästä enempää. Ilmeisesti joku rakkauselokuva Canon Group. Ai niin joo, mä oon leukki ja mulla on tässä tämmöstä tummaa jouluolutta. Samalla siemailen sitä sitten näette. Unboxailun ohessa. Oi vittu. Voi perkele. Ernest, perkele. Ja se menee leirille. Tää on ensimmäinen Ernest-elokuva, ellei ole ihan väärässä. 87 vuodelta. Voi vittu. Me katsottiin Raulin kanssa tuossa niinku just pari viikon sisällä. Katsottiin, Ernest menee vankilaan ja voi saatana, se oli perseestä. Eikä edes hyvällä tavalla perseestä, mutta muistaakseni siinä on, joskus on kattonut Ernest menee Goes to Camp, ja siis se oli kans kyllä perseestä. Voi vittu. Täytyy pitää semmoinen Ernest-iltama vähän niin kuin Ilja Rautsin tapaan, kun oli arvostellut loistavasti Elitistillä, oli nämä kaikki Elitisti-filmit, tai vittu Elitisti-filmi kuin Ernest-filmi. Siinä voisi kyllä niin kuin varmasti mieli nyrjähtää. Noniin. Oi, David Hasselhoff, VB Blue and the Beaner. Onks tää se Beaner? Tää on varmaan VB Blue. Ja tää on joku random tumma heppu. Noni. Eli, David Hasselhoff esittää kovapintaista palkkiometsästäjä. VB David Hasselhoff, tennisopettaja, joka tasapäin. No ei se mitään. David Hasselhoffhan on kyllä niin kuin tässä lähivuosina noussut arvoon arvaamattomaan. Eikä ihan vähitenkään tässä, mikäs tää oli tää, nyt tuli muistikatkos, mutta siis tää hyvä biisi, mikä siinä oli tää. Within the action. Ette varmaan tiedä yhtään, mistä mä puhun, mutta niin kuin tässä on hei Pink Angels. Eli tää vaikuttaa kyllä hyvin mielenkiintoiselta prätkäjengi leffalta. Eli siis ideahan tässä on, tää kuningasidea on se, että niin kuin tää prätkäjengi, ne on kaikki homoja ilmeisesti. Ainakin mitä mä sitä trailerista on ymmärtänyt, mikä joskus esitettiin Cinemadromessa. Oikein viihdyttävä traileri. En tiedä sitten kuinka viihdyttävä tää leffa on, mutta niin kuin en ole aikaisemmin nähnyt, että niin kuin tää on kyllä joo siis varmasti niin kuin todella mielenkiintoinen elokuva. Ja hei, sitten on Canon Group -tuotanto The Ambassador. Joo. Tää on itse asiassa astetta harvinaisempi julkaisu, koska niin kuin joo, se on tätä Showtimein, tätä, sanotaan sarjaksi tätä, missä on niin kuin jaariteltu takakansitekstit ihan täyteen. Eli siis samaa sarjaa, missä on Imperiumin vastaisku ja toi, mitä mä viimeksi esittelin, tää Suoraa toimintaa 2 julkaistu. Eli siis tässä on taas niin kuin helvetisti tekstiä. Eli siis niin kuin jostain syystä niin kuin tässä sarjassa, tää sarja on vähän tämmönen harvinaisempi, mutta niin kuin, tää on ihan muistaakseni ihan ok, poliittinen tämmönen thrilleri. Canon Groupilta, silloin katsottiin Canon keväässä nämä
no siis toista sataa Cannon elokuvaa, ja tämä oli yksi niistä. Ei nyt mitenkään älyttömän mieleenpainuva, mutta niin kuin kuitenkin, siis Golan Globussa on aina taattua. Oi, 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 oi! Ui, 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 Saturnus 3, salainen avaruusasema. Vittu, joo, tää on huippuleffa. Siis niinku, tässä, vittu, tää zoomailee jokin helvetin perseensä. Niin, tässä on tää robotti täällä. Oliko tässä Harvey Keitel, jos en ihan... Kirk Douglas ja Harvey Keitel, oi vittu, mikä casting. Joo, tää on ihan... Ei helvetti, niinku nyt mä en niinku kauhean hyvin muista, mutta sen mä muistan, että tää oli ihan ok. Ja siis tämmöistä niin kuin vähän siis vanhan tyylin skifiä, siis vaikka se on 84 tehty, niin se oli silti mun mielestä aika tämmöinen 70-lukulainen skifileffa, että ei vitsi, toi tarvii kyllä heti katsoa niin kuin mahdollisimman pian. Ei saatana! Michael Kiminon, vittu Heaven's Gate, Portti ikuisuuteen, yksi ehkä elokuvahistorian legendaarisimpia floppeja, mitä on ikinä kuvattu, niin kuin siis... Oi, oi, oi. Siis ei tämä mikään niin kuin älyttömän huono filmi on, mutta ei nyt kauhean hyväkään. Ja siis niin kuin paljon legendaarisempi tässä on se tuotantotarina, mikä tässä on takana, että niin kuin budjetti ylittyi niin kuin, varmaan kolminkertaisesti, voi siis varmaan puhun paskaa, mutta niin kuin siis ylittyi niin kuin reilusti. Ja niin kuin tämä United Artist meni niin kuin konkurssiin tämän elokuvan takia, kun tässä tuli niin vaikea projekti ja niin kallis. Ja siis niin kuin, ei sen takia, että se niin kuin, siis kaikki tämä niin kuin, siis raha näkisi ruudulla, vaan niin kuin, siis lähinnä niin kuin Michael Kiminon niin kuin tämmöinen auktoriteetin vuoksi, eli siis niin kuin muun muassa niin kuin, yhtä niin kuin taloa, mikä rakennettiin tätä leffaa varten, semmoinen iso puutalo, niin ne joutui siirtämään sitä niin kuin, 1 tai 2 metriä toiseen kulmaan, jotta auringonvalo osuisi nätimmin aamuisin siihen, niin kuin, että sitä saisi taas vähän parempi shotti. Niin kuin. Siis just tämän tasasta niin kuin, toiminta oli siellä kuvauspaikalla. Ja niin kuin Michael Kimino, mikä oli tehnyt Deer Hunterin, niin oli siis selvästi kingi. Ja tuottajat ei uskaltanut sanoa sille mitään, että ei viittu, sun pitää vähän niin kuin nopeuttaa tätä prosessia. Ja siis niin kuin, legendan mukaan niin kuin esimerkiksi Christofferson, niin kuin, Ne kuvasi niin kuin monta kymmentä ottoa sitä, missä se nousee sängyltä ja lyö ruoskalla. Sitten monta päivää, yhtä ottoa. Kun Michael Kiminon mielestä se ei vaan niin kuin mennyt oikein. Että semmoinen on Heaven's Gate. Ja alun perin se oli varmaan mikä 5-tuntinen pätkä. Ja mitähän tämä muuten on, tämä theatrical versio. 3 tuntia 29. Ei tämäkään mikään lyhyt filmi ole, mutta niin kuin, mitähän sitä sanoisi enempää. Siis niin kuin, todella vitunmoinen floppi ja mielenkiintoinen pala elokuvahistoria. Kuten myös tämäkin, siis Steve Minerin leffa naapurissa kummittelee. Mä tässä, niin kuin, tästä ei kauhean kauan ole, kun mä tämän ykkösen katoin just. Ja tämä on ihan ok kasarikauhu kyllä. Että, ei mitään erikoista, mutta niin kuin, hauskaa viihdettä. Ja siis niin kuin, täytyy arvostaa niin kuin, siis niin kuin nykyään, varsinkin vanhoina, tällään kun nykyään tulee niin paskoja leffoja, niin osaa arvostaa, että miltä nämä niin kuin kasarikauhuleffat, että miltä ne näyttää ja kuulostaa. Niin kuin siinä on jotain niin kuin todella semmoista kotoista. En osaa sitä paremmin määritellä, mutta niin kuin, hieno elokuva ja siis klassinen tämä kansi. Leijuva irtokäsi soittaa ovikelloa. En tiedä, missä se idea on siihen tullut, mutta niin kuin, hyvä idis kyllä. Joo. Jos ette ole nähnyt ja... Tämmöiset elokuvat yleensä kolahtaa, niin suosittelen lämpimästi. Naapurissa kummittelee elokuva. No joo, mikäs tää tämmönen painajaisyö? Ei vittu, siis hetken, eikö mä pyöritellyt tätä jo? Ei vittu, siis näitä leffoja niin saatanasti, niin siis tässä niinku väkisinkin siis Raainkin karju kyllä sekoo välillä, että niinku mikäs nyt oli katsottu ja mikäs ei. Mutta niinku, ei kai sitä, tätä ole käsitelty sitten, koska se tässä on. Joo, tää ilmeisesti on joku tämmönen talonvaltausfilmi. Piirityselokuva. Näitähän tehtailtiin aika ahkeraan tuossa justiin niin 80-luvun aikana sitten, että en ole nähnyt, mutta niin kuin kenties toi sitten pitää sitten ehkäpä katsoa. Mikäs tää nyt on? Kauhukakarat, uusi opettajamme. Kuulostaa kyllä ihan paskalle, joku lastenfilmi. Miksi tää on täällä? Niin kuin, Ehkä tämän takia, sen takia se on täällä, koska muistaakseni näin, että tämä oli Huutonetissä ja hinta nyt oli ehkä joku yli 10 euroa tai jotain, niin ajattelin, että tämä on joku niinku hot shit, mutta niinku, ei se siltä kyllä näytä. Niinku, tässä jotain kakaroita autossa. Ja
Ja tässä lukee, suomen kielen tekstit suositellaan lapsille ja lapsenmielisille. No olen kyllä varmasti tuota jälkimmäistä, mutta niin kuin, tämä saattaa olla kyllä niin kuin, out of range kyllä niin kuin mun elokuvamausta. Siis niin kuin, tämä vaikuttaa liian lasten elokuvalta, pistetään tuohon, mutta niin kuin, joo, kyllä se kaappauksen menee ja jadi. Oi, Szymanski ja viikset, perkele, saksalainen supersankari. Mitä? Joe Cocker ja Tina, niin siis laulut esittävät, joo, Szymanski, joo, siis kaikki varmaan tietää se, tää TV:stä tuttu Götz George on esittää Szymanskia ja niin kuin sanottu, mahtavat viikset ja The Crack Connection. Elokuvateatterissa, eli siis tää on ollut oikeesti elokuvateattereissa. No, voi vittu, okei. Kai se on pakko uskoa, että Szymanski on niin vitun kova, että se on päässyt Suomessa elokuvateattereihin. Mutta siis onhan tässä kannessa nyt asennetta. Tää on just semmoista materiaalia, mistä minun mielestä hyvät elokuvat on tehty Szymanskille. Ja sitten, viimeisempänä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, tässä on teille hyvää joulua. Jouluyllätys, Freddy Krueger, Fredin painajaiset. Tässä on ilmeisesti täyssarja, eli 8 kasettia Suomessa näitä julkaistiin, ja tässä on niin kuin kaikki. Freddy Krueger, Fredin painajaiset, kaiken pahan alku, oi, Freddy Krueger, vittu kun tää zoomailee, saatana, onkin helvetti koko ajan. Joo, eli siis niille, jotka ette ole ikinä katselleet Freddy Kruegeria, niin semmoinen pieni varoituksen sana, että niinku siis tää niinku Fredin painajaiset, nämä on kyllä tosi perseistä. Siis niinku ihan saatana huonoja. Siis jossain oliko se Nightmare on Elm Street tuossa Blu-ray-boksissa, ihan muutama jakso Fredin painajaisia, niin mä en pystynyt oikeesti yhtään katsoa. No siinä Making Offissa, niin nämä tekijät kyllä muistelee lämmöllä, kun ne kuvas Fredin painajaisia, vaikka niillä ei ollut paljon paskaakaan rahaa, mutta niin kuin ne pääsi kuitenkin, se oli sellainen niin kuin ei-syndicate, että se oli kaapeli myöhäisillassa. Ne pääsi, niin kuin, niillä oli niin kuin siihen aikaan melkein vapaat kädet TV-tuotannossa, ja se ei ollut kyllä niin kuin ihan kauhean yleistä siihen aikaan. Nykyään meillä on kaikki HBOt ja Netflixit, missä voi tehdä vaikka kuinka roisia kamaa, mutta niin kuin siihen aikaan se oli harvinaista herkkua. Mutta siis onhan nämä nyt saakeli, nämä on kyllä helvetinmoista low budget tuotantoa kyllä, että niin kuin, eikä niin kuin Freddy Krueger edes aina ole näissä, että siis niin kuin, vittu, Freddy Krueger on vaan niin kuin, vähän niin kuin Crypt Keeper, Tales from the Cryptis, että se niin kuin juontaa nämä tarinat, mutta ei se itse ole näissä, että niin kuin se on niin kuin mun mielestä tosi perseistä ja niin kuin vähän kusetusta. Mutta niin kuin, siis siinä niitä nyt on sitten. Nämä ymmärtääkseni tämmöinen täydellinen sarja on kyllä kadehdittava saavutus, mutta niin kuin tässä se on. Oi. Onhan nämä niin kuin siis sellainen videovuokraamokiluja, niin nämä on varmasti kyllä kusattanut ihan 5-0, että niin kuin oi, jos on nähnyt, niin kuin, on nähnyt näitä leffoja, niin siis nämä oli aivan varmasti niin pakko lyhentämätön versio lukee erikseen tuolla. Miksi tässä lukee tollaan? Onko tämä niinku jotenkin tosi goori tai jotain, tämä hyytävä tunne, en mä tiedä. Oliko tässä muua? Tässäkin on lyhentämätön versio. Katsotaan nyt kaikki uudestaan läpi. Kyllä te jaksatte näitä katsoa. Lyhentämätön versio. Ja lyhentämätön versio. Ja niin tässä, jostain syystä tässä ei lue sitä niinku. Tarkoittaako se sitä, että Rokkaava Freddy VHS Showtime-julkaisu on leikattu vai mitähän se tarkoittaa? En tiedä, tosi kryptistä. No, mutta tässä on vielä pari tappajan vaisto, Fredin painajaiset, ja se on taas lyhentämätön versio. No joo, no, siis täytyy myöntää, että niin kuin, kyllä tämä on ihan on nätti kokoelma ja myyvän näköisiä kansia saakeli. Oi, hieno kansi. Tässä on siis ilmojen halki käy tappajan tie. Ja lyhentämätön versio, siis tämä Rokkaava Freddy on ainoa, missä ei lue. Nyt herää epäilykset, että mistä tässä oikein kyse. Tämä asia vaatii selvitystä. No niin, hei, siinä oli tämä ensimmäinen osa tästä jouluspesiaalista. Mä nauhoitan vielä toisen perään ja julkaisen sitten myöhemmin. Että niin kuin, nohan tämäkin meni jo 15 minuuttia, että niin kuin, taas vähän turhaa jaarittelua. Mutta niin kuin, hei, tässä oli Fredin painajaisia, Szymanskia ja mitä kaikkea hienoa tässä oli. Kyllä te näistä tykkäätte. Portti ikuisuuteen. Muistakaa se, jos haluatte flopin nähdä. Ja Ernesti on aina paras. Jees.
Ei mitään, se on moro.